Raamattu, Jumalan sana, on maailman eniten painettu kirja. Eikä ihme. Se on Jumalan rakkauskirje koko ihmiskunnalle. Kaikilla ei kuitenkaan ole vielä saatavilla Raamattua, vaikka heidän omalla kielellään Raamattu jo olisikin. Suomessakaan kaikilla lapsilla ja nuorilla ei ole Raamattua. Niinpä myös kouluissa on usein vielä jaettu uusia testamentteja ja psalmeja, niin että lapset ja nuoret saavat oman Raamattunsa. Monissa muissa maissa kuitenkaan ihmisillä ei ole riittävästi rahaa ostaa omaa Raamattua. Kirjat ja Raamatut ovat kalliita monissa köyhissä maissa. Ja niinpä voimme sitten täällä länsimaisina ihmisinä, joilla on paremmat taloudelliset tilanteet, enemmän rahaa, me voimme lahjoittaa rahaa. Ja meiltä pienikin rahalahjoitus riittää auttamaan monia ihmisiä köyhässä maassa saamaan Raamatun. Siellä rahan arvo on niin paljon erilainen kuin täällä. Vaikka me emme esimerkiksi 10 eurolla välttämättä Suomessa saa Raamattua, niin sillä hinnalla voi köyhään maahan jo saada montakin Raamattua. Raamattu tuo ihmiselle toivon, rauhan, elämän ja lohdun. Rukoillaan siis Raamattujen jakotyön puolesta. Kun Raamattuja lahjoitetaan niin Suomessa kuin aina maan ääriin saakka, ollaan myös mukana jakamassa ja lahjoittamassa Raamattuja toisille. Ja annetaan omastamme myös sen tukemiseksi, että Raamattuja voidaan jakaa ilmaiseksi niille, joilla ei ole varaa sitä itse ostaa. Raamatussa on voima. Jaetaan siis sitä.